Hyvää iltaa kaikille ja tervetuloa jo kolmanteen perinteiseen pintaa syvemmälle kestävät materiaalivalinnat tilaisuuteen, joka me strategisen tutkimusneuvoston Impress-ohjelman projektit ollaan yhdessä järjestetty. Ja tällä kertaa mennään teemalla kiertotalous on enemmän kuin kierrätystä. Pyritään avaamaan sitä, että mitä erilaisia tapoja toteuttaa kestävämpiä materiaalivalintoja meillä kuluttajilla on ja minkälaisia erilaisia kierrätykseen ja uudelleen käyttöön ja korjaamiseen liittyviä kysymyksiä sitten meille voi tulla vastaan myös näiden materiaalien maailmassa. Mun nimi on Katri Valkokari. Mä toimin kommunikaatio- ja vuorovaikutusvastaavana yhdessä näistä ohjelmista, eli Value Biomat-ohjelmassa. Ja meillä sit lisäksi on täällä Biokalerin ja Phoenixin tutkijoiden puheenvuorot. Mutta ihan ensimmäisenä ohjelmassa on Impress-ohjelman ohjelmapäällikön Asta Salmen lyhyt puheenvuoro. Ja sen jälkeen sitten tosiaan kolme tutkijoiden puheenvuoroa mielenkiintoisista erilaisista näkökulmista siitä, että mitä kestävyys, kierrätys, kiertotalous tarkoittaa erilaisten materiaalien ja erilaisten tuotteiden kohdalla. Asta, ole hyvä. Kiitos. Kiitos, Katri. Niin kuin Katri sanoi, niin tämän tilaisuuden on järjestänyt Impress-ohjelma, eli aloitetaan sillä, että sanotaan muutama sana siitä, mistä on kysymys. Impress-tutkimusohjelma on strategisen tutkimuksen neuvoston rahoittama ohjelma, ja tässä tosiaan me käsittelemme uusia materiaaleja ja palveluita, joilla tavoitellaan resurssiviisautta ja kestävää tuotantoa ja kulutusta. Strateginen tutkimus toimii Suomen Akatemian yhteydessä ja siellä tehdään korkealaatuista tiedettä, mutta erityinen piirre näissä ohjelmissa, kaikissa ohjelmissa on se, että sen lisäksi, että ne tarttuvat merkittäviin yhteiskunnallisiin haasteisiin, niissä pyritään yhteiskunnalliseen vaikuttavuuteen ihan ohjelman alusta lähtien. Ja se on yksi syy sille, että järjestämme nyt tämän tilaisuuden. Me haluamme kertoa, mitä tutkijat ovat saaneet aikaan, mitä he tietävät uusista materiaaleista ja mitä meidän kuluttajien on hyvä niistä myös tietää. Kaikki strategisen tutkimuksen ohjelmat käsittelevät jotain merkittävää yhteiskunnallista haastetta ja ne ovat monivuotisia. Impress on tässä vaiheessa puolessa välissä. Meillä on 3 vuotta jo tehty töitä ja 3 vuotta on vielä rahoituskautta jäljellä. Sen lisäksi kaikki ohjelmat ovat monitieteisiä. Ja se näkyy myös tämän päivän ohjelmassa. Meillä on tutkijoita hyvin erilaisilta tieteenaloilta. Kaikissa näissä 3 hankkeessa on paljon, useita yliopistoja ja monta tutkimusryhmää tekemässä yhteistyötä. Eli monitieteisyyttä todellakin toteutetaan. Ja aika monessa näistä hankkeista suurin osa työstä tehdään itse asiassa englannin kielellä. Ja se on sellainen asia, mistä tuossa puhuttiinkin, että on välillä vähän haastavaa kääntää sitä englannin kieltä ja käsitteitä suomen kielelle, mutta tämä on yksi tapa, jolla me haluamme tuoda tutkimustuloksia näkyville, että käytämme suomea, puhumme kuluttajille, meille kaikille, mitä tutkimustulokset tarkoittavat. Tässä Impress-ohjelmassa on siis 3 eri hanketta. Phoenix tutkii tekstiilien kestävää järjestelmää, eli niiden tuotantoa käyttöä. Value Biomat katsoo uusiutuvaa kiertävää muovia, biopohjaisia muoveja. Ja Biocolor katsoo bioväriaineita, luonnonväriaineita, kuinka niitä voidaan tuottaa ja käyttää. Päivän teemaan, kiertotalous. Se on sellainen, joka on paljon esillä tänä päivänä. Siitä on monenlaisia malleja, sitä monella lailla kuvataan. Tässä on yksi kuva, joka on EU-parlamentin esitys heidän kiertotalousohjelmassaan.
Ja tämä osoittaa jo tämä kuva itsessään sen, että kiertotalous on enemmän kuin kierrätystä. Siellä kierrätys on vain yhtenä osana tätä kiertoa. Se, mikä on merkittävää kiertotalousajattelussa, on, että pyrimme vähentämään jätettä ja mietimme viisaasti, resurssiviisaasti, kuinka käytämme periaatteessa luonnosta tulevia raaka-aineita. Tällainen järjestelmällinen ajatus tällaisesta kiertojärjestelmästä tarkoittaa sitä, että kiinnitämme huomiota suunnitteluun, tuotantoon, jakeluihin, keräilytoimintaan, ja kuluttajat ovat yksi tärkeä osa tätä kiertotaloutta. Eli pyritään siihen, että jätettä syntyy mahdollisimman vähän. Kun mietimme niitä kuluttajan keinoja osallistua kiertotalouteen, niin usein puhutaan tällaisista R-hierarkioista englannin kielen mukaan. Esimerkiksi 3 R, reduce, reuse, recycle. Näitä malleja on monta, mutta yhä enemmän tutkijat ja käytännön toimijat kiinnittävät huomiota siihen, että on monenlaisia tapoja. Ei ole vain 3 R, vaan monta muutakin. Eli kuluttaja voi periaatteessa kieltäytyä tiettyyn tuotteen kulutuksesta. Hän voi vähentää sitä, käyttää uudelleen, korjata ja kunnostaa, tai sitten hyödyntää osia jossain toisessa tuotteessa tai toisessa käyttötarkoituksessa. Ja vasta sen jälkeen oikeastaan tulee se vaihtoehto kierrättämisestä. Eli silloin siitä tuotteesta tehdään uutta raaka-ainetta johonkin toiseen tarkoitukseen. Ja toivon mukaan mahdollisimman vähän jäisi sinne energiatuotantoon tai ihan suoranaisesti jätteeksi. Eli tämä on se iso kuva, jota tänään katsomme. Nämä puheenvuorot linkittyvät siihen hieman eri tavoin. Ensin kuulemme Phoenixin puheenvuoron, jossa katsotaan systeemistä muutosta, mutta tuodaan tekstiiliajattelu ihan sinne kuluttajan arkipäivään ja käytäntöihin, mitä voimme tehdä toisin. Sen jälkeen puhumme korjaamisesta. Value Biomat puhuu korjaamisen oikeudellisista ja muista kysymyksistä. Ja sitten kolmantena menemme tänne luonnonväriaineisiin ja pohdimme sivuvirtojen hyödyntämistä. Ja näiden tutkijapuheenvuorojen jälkeen saamme vielä kommenttipuheenvuoron Martoilta, ja siinä varmastikin Salka tuo meidät todella lähelle sitten kuluttajan käytäntöjä. Eli tässä vaiheessa pidemmittä puheitta päästetään tutkijat ääneen. Kiitoksia, toivotan oikein kiinnostavaa iltapäivää kaikille. Kiitos Asta. Ja ensimmäisenä meillä tutkijoista tulee tänne tosiaan kertomaan tekstiilien maailmaan liittyvästä systeemisestä muutoksesta Olli Sahimaa Phoenix-ohjelmasta. Mutta tässä vaiheessa vielä tietysti sitten totean, että kun meillä ehkä tässä enemmän on nyt se vuorovaikutus tapahtuu lähinnä sitten sen kautta, että striimin päässä olijat, niin sinne chattiin mielellään voi laittaa kysymyksiä ja kommentteja. Meillä on täällä chatin emäntä paikalla, ja sinisuomalainen sieltä sit mahdollisesti nostaa kysymyksiä tänne tutkijalle sen mukaan, mikä meidän aikataulu on joko tässä esitysten välissä tai sitten esitysten lopussa, että katsotaan, miten ilta etenee. Mutta nyt Olli, ole hyvä, tervetuloa, ja Olli tulee Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulusta. No niin, hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Olli Sahimaa, toimin tosiaan tässä tekstiilien kiertotaloushankkeessa Phoenixissä tutkijatohtorina Aalto-yliopiston kauppakorkeakoulussa vastuullisen liiketoiminnan ryhmässä. Ja tänään tulin kertomaan teille tutkimuksesta, jota ollaan tehty tässä hankkeessa otsikolla pinnallisista kestävyysratkaisuista systeemiseen kestävyyteen tekstiili- ja muotialalla. Oletko koskaan katsonut sitä pesulappua, mikä vaikka siinä sun nyt just tällä hetkellä päällä olevassa paidassa tai muussa vaatteessa on? Ja niiden pesuohjeiden lisäksi siitä löytyy usein sen tuotteen valmistusmaa ja mistä materiaaleista se vaatekappale on sitten
valmistettu. Ja kun me aletaan tästä vähän purkamaan tätä Kelaa, siinä ehkä lukee joku Aasian maa ja olisiko sitten vaikka puuvillasta valmistettu se tuote, niin kun me aletaan tätä Kelaa tästä purkamaan ja miettimään, niin me tajutaan nopeasti, että näihin vaatteisiin, vaikka ne on meidän jokapäiväisiä tuotteita, niin oikeastaan niihin liittyy monimutkaisia globaaleja arvo- ja toimitusketjuja. Jostain materiaali on pitänyt saada, ja esim. Puuvilla, niin se on ehkä kehrätty langaksi, siitä on tehty kangasta, joka on värjätty, leikattu, ommeltu, ja lisäksi on vielä tarvittu tietty toimitus- ja jakeluverkosto, jotta se tuote on sitten päätynyt saataville sinne kauppaan tai verkkokauppaan, mistä ootkaan sen sitten hankkinut. No nytten oikeastaan tässä päästiin jo vähän alkuun siitä, että näihin meidän jokapäiväisiin tuotteisiin, niihin siis linkittyy paljon monimutkaisempia systeemejä kuin me ehkä päivittäin ajatellaan. Ja oikeastaan näihin linkittyy kokonaan kolmas taso, jota me ehkä vielä harmemmin kuin toimialatasoa mietitään meidän päivittäisessä elämässä. Eli tällainen niin kuin sosioekologinen systeemitaso. Kaikki siis nämä tekstiilien toimialan nykyiset käytänteet, liiketoimintamallit ja ehkä se meidän niin kuin kulutustottumukset, niin niillä on myös tietty vaikutus siihen, että mikä on sen toimialan vaikutus kokonaisuudessaan ympäristöön ja myös niin kuin ihmisten hyvinvointiin, eli sosiaaliseen kestävyyteen. Ja näistä teemoista me puhutaan, kun me puhutaan tästä sosioekologisesta systeemitasosta. Ja valitettavasti on nyt niin, että kokonaisuudessaan nämä tekstiilitoimialan vaikutukset globaalisti sosiaaliseen kestävyyteen ja ekologiseen kestävyyteen on tällä hetkellä varsin negatiivisia. Jos katsotaan nopeasti näitä keskeisimpiä haasteita, niin kuin kestävyyshaasteita tekstiili- ja muotisektorilla, niin kuin sosiaalisen kestävyyden näkökulmasta tämä huono toimitusketjujen läpinäkyvyys niin altistaa erilaisille ihmisoikeusrikkomuksille ja myös siihen, että ihmiset työskentelee haitallisissa työolosuhteissa äärimmäisen matalilla palkoilla, koska tämä tuotanto usein tapahtuu maissa, missä esimerkiksi lainsäädäntö ei ole niin kehittynyt, että sillä voitaisiin yhtä tehokkaasti suitsia tällaisia käytänteitä kuin esim. Suomessa. No, tekstiili- ja muotisektori on itse asiassa viimeisen parikymmenen vuoden aikana läpikäynyt varsin radikaalin muutoksen, missä tämmöinen niin sanottu pikamuodin toimintamalli on tullut oikeastaan valtaa pitäväksi toimintatavaksi ja liiketoimintamalliksi koko tällä alalla. Ja pikamuodilla viitataan tällaiseen liiketoimintaan, jossa hyvin nopealla syklillä tuodaan jatkuvasti uusia tuotteita markkinoille, pyritään ikään kuin koukuttamaan kuluttajat ostamaan jatkuvasti uutta. Ja tähän linkittyy myös se, että nämä tuotteet ovat usein heikkolaatuisia, joten kuluttajat, vaikka he haluaisikin pitää pitkään jotain tuotetta, niin valitettavasti sen ihan mekaaniset ominaisuudet voi olla niin heikkoja, että se esimerkiksi niin kuin, nyppyyntyy nopeasti käytössä, tai siihen tulee joku repeämä tai muuta vastaavaa. Ja tämä pikamuodin toimintamalli on niin kuin isossa kuvassa johtanut siihen, että viimeisen noin 5
toista vuoden aikana, niin sitten tämä globaalisti tämä materiaalien käyttö tässä tekstiilien kulutus- ja tuotantojärjestelmässä niin on noin kaksinkertaistunut. Ja tällä on tietysti ollut radikaalit vaikutukset siihen, kuinka paljon jätteitä ja saasteita tämä toimiala tuottaa kokonaisuudessaan. Eli tekstiilien ympäristövaikutukset linkittyy CO2 eli hiilidioksidipäästöjen lisäksi myös erilaisiin niin kuin vesistöihin liittyviin negatiivisiin ympäristövaikutuksiin, esim. Tuholaismyrkkyjen käytön ja tekstiilien värjäykseen liittyvien jätevesien ja enenevissä määrin muodossa ja enenevissä määrin kiinnitetään huomiota myös näihin tekstiilien pesussa päästämiin mikromuoveihin. Varsin niin kuin voisiko sanoa vakavista asioista siis puhutaan ja tosta hetki pieni. Tosta oli varmaan yksi slaidi jäänyt välistä, mutta ei anneta sen häiritä. Tässä meidän tutkimuksessa oikeastaan meidän niin kuin pääargumentti tai pääpointti on se, että tämä tuotteisiin, tekstiilien ja vaatteiden tämä käyttöarvo ja toisaalta se ikään kuin psykologinen arvo, mikä me niihin linkitetään, niin se voitaisiin tuottaa paljon pienemmällä luonnonvarojen käytöllä, jos me tämä tuotanto- ja kulutusjärjestelmä suunniteltaisiin niin, että me maksimoitaisiin se resursseihin sidotun arvon säilyttäminen. Ja tässä puhutaan nimenomaan ekologisen, pääosin ekologisen arvon säilyttämistä. Ja tässä yksinkertaistetussa kuvassa on ehkä niin kuin kirkastettu vielä tätä, että meidän tulisi tosiaan minimoida se luonnonvarojen käyttö, neitsellisten luonnonvarojen käyttö, minimoida se syntyvän tekstiilijätteen määrä. Ja tähän me voidaan päästä soveltamalla näitä tuotanto- ja kulutusjärjestelmässä eri näitä resurssien arvon säilyttämisen strategioita, joihin Astakin viittasi tuossa alkupuheenvuorossa. Eli esim. Uudelleenkäyttöä, korjausta, upcyclingia, kierrätystä ja niin edelleen. No, tässä meidän monitieteisessä tutkimuksessa me sitten ruvettiin miettimään, että tätä niin kuin jännitettä tämän niin kuin nykytilanteen ja tämän ikään kuin ideaalikuvan välillä. Ja jotta me päästiin tähän niin kuin ongelmaan käsiksi, niin me analysoitiin sitten tätä tekstiili- ja muotialaa näillä kolmella eri tasolla, jotka mä esitin tuossa alussa. Ja kullakin näillä tasolla me esitettiin noin kolme kysymystä, että mitkä on ne keskeiset kestävyyshaasteet siinä sillä kyseisellä tasolla, niin kuin tällä hetkellä, mitkä on esimerkkejä tällaisista pinnallisista kestävyysratkaisuista, joilla näitä ehkä kestävyyshaasteita on niin kuin tällä hetkellä yritetty ratkaista, mutta joiden ehkä vaikuttavuus ei ole sitten kuitenkaan optimaalinen. Ja kolmanneksi, että mitkä voisivat olla sitten sellaisia potentiaalisia systeemisiä kestävyysratkaisuja. Ja näillä systeemisillä kestävyysratkaisuilla tarkoitan siis esim. Rakenteissa tai vuorovaikutussuhteissa tapahtuvia muutoksia, jotka voi vaikuttaa sen niin kuin järjestelmän toimijoihin sillä tavalla, että se systeemi kokonaisuudessaan siirtyy kohti kestävää kehitystä. No jos nyt lähdetään käymään sitten näillä eri tasoilla, ikään kuin mitä vastauksia me löydettiin sitten näihin kysymyksiin, niin
tuotetasolla viittasinkin jo tähän niin kuin pikamuodin ongelmallisuuteen, sen vaikutuksiin tuotteiden lyhyessä käyttöiässä ja ehkä myös näiden nopeiden niin kuin muotisyklien kautta voidaan puhua tällaista suunnitellusta vanhenemisesta, planned obsolescence, eli tavallaan siitä, että tuotteita ei alun alkaenkaan suunnitella kestämään kovin pitkään. Jos mietitään elinkaaren loppupäässä sitten ongelmia aiheuttaa niin kuin nämä erilaiset sekoitekuidut ja sitten tällainen niin kuin lisäaine elastaa, niin jotka sitten vaikeuttaa tällaisia perinteisiä kierrätysprosesseja, jotka perustuu siihen, että tekstiilimateriaalia siis mekaanisesti revitään ja siitä valmistetaan uutta kuitua. No, tällä hetkellä tuotetasolla tällaisia ehkä niin kuin pinnallisia ratkaisuja, kestävyysratkaisuja on esimerkiksi erilaiset niin kuin niin sanotut vastuulliset mallistot, joissa esim. Sanotaanko tuodaan ehkä pieni määrä jotain kierrätysmateriaalia osaksi jotain mallistoa vaikka, tai käytetään ehkä vähän sanotaanko orgaanista luomupuuvillaa tai kierrätettyä PET-muovia tai näin edelleen. No, ehkä kritisoisin joltain osin tällaisia ratkaisuja siitä, että usein niin kuin tällainen esim. Materiaalin vaihtaminen vaan tai pienen osan vaihtaminen johonkin luomupuuvillaan tai kierrätettyyn PET-muoviin, niin niissä voi olla myös kestävyysnäkökulmasta erilaisia negatiivisia sivuvaikutuksia. Eli se ei niin kuin ole suoraan oikotie onneen. Sanotaanko vaikka luomupuuvilla, niin esim. Sen satotuotto on huonompi kuin perinteisen puuvilla, ja se taas niin kuin lisää sitten niin kuin viljelysmaan käyttöä. Ja PET-muovin osalta niin sen käyttäminen taas tekstiileissä toisaalta aiheuttaa näitä niin kuin pesuvaiheessa näitä mikromuovipäästöjä, ja toisaalta kierrätys PET-muovin kysyntä markkinoilla on muutenkin on niin kuin todella korkeaa, joten tavallaan se voi tarkoittaa vain, että tekstiiliala sitten kilpailee muiden alojen kanssa tämän kierrätys PETin saatavuudesta. No, jotain ehkä niin kuin potentiaalisia systeemisempiä ratkaisuja olisi meidän mielestä sitten, että otettaisiin se kiertotalouden periaatteet mukaan ihan siihen niin kuin tuotesuunnittelutasolle. Käytettäisiin korkealaatuisia materiaaleja ja huolellista valmistusprosessia. Otettaisiin ehkä tämä niin kuin psykologinen ulottuvuus myös paremmin siihen tuotesuunnitteluun mukaan ja koitettaisiin huomioida sitä, että miten kuluttaja voisi niin kuin tykätä vaatteesta mahdollisimman pitkään. Ja myös tämän sitten niin kuin tuotteiden korjattavuuden uudelleenkäyttöön ja kierrätettävyyden varmistaminen siinä tuotesuunnitteluvaiheessa. No, yksi potentiaalinen tulevaisuuden teknologia tähän niin kuin kierrätyksen lisäämiseen on tällaiset niin kuin optiset tunnistusteknologiat. Eli nämä tässä niin kuin kierrätyksessä on hyvin tärkeää se, että saadaan niin kuin ennen sitä varsinaista kierrätysprosessia eroteltua nämä erityyppiset tekstiilit toisistaan, eri materiaalit toisistaan. Ja tämän tekeminen tietty käsityönä on hyvin haastavaa, mutta tällaisen optisten tunnistusteknologioiden kautta mahdollisesti voidaan tulevaisuudessa entistä tehokkaammin niin kuin suuria tekstiilivirtoja sitten erotella toisistaan. Ja tähän ei nyt ole valitettavasti aikaa mennä sen syvemmälle tässä. Toimialataso oli sitten se toinen taso, jota esittelin, ja jos katsotaan tekstiilitoimialaa kokonaisuudessaan, niin
siellä keskeiset kestävyyshaasteet liittyy sitten just tähän hintakilpailuun, tuotantoon halpatyövoima maissa ja sitten siellä ehkä niin kuin just epäeettisiin työoloihin ainakin osittain. Ja kokonaisuudessaan tämä toimiala tasolla, jos katsotaan, niin se materiaalin käyttö on tällä hetkellä hyvin lineaarista, eli näitä kiertotalouden strategioita ei vielä kovin kokonaisvaltaisesti sovelleta, mikä sitten johtaa myös erittäin alhaiseen kierrätysasteeseen ja tämän ekologisen arvon, mihin viittasin, niin sen hävittämiseen sitten niin kuin downcyclingin, polton tai kaatopaikkasijoittamisen kautta. No miten toimiala on sitten reagoinut näihin kasvaviin kestävyysvaatimuksiin myös kuluttajien suunnalta? Yksi keino on tällaiset niin kuin ympäristömerkit ja sertifikaatit, mikä voikin olla niin kuin hyvä kehitysaskel oikeaan suuntaan. Toisaalta näitä ympäristömerkkejä ja sertifikaatteja voidaan myös osittain kritisoida siitä, että niitä on niin paljon, niin se viestinnällisyys kuluttajalle voi olla aika haastavaa. Kuluttaja voi olla vaikea ymmärtää niitä. Toisaalta ne kolmansien osapuolien tekemät sertifioinnit voi olla hyvin kalliita, vaatia paljon byrokratiaa, jolloin ne on vain isojen brändien saatavilla. Ja toisaalta niihin voi myös linkittyä näihin sertifioiteihin tällaista vähän epämääräistä toimintaa, että ikään kuin on joku tällainen toimiala, ikään kuin konsulttipalvelu, joka valmistaa jonkun tehtaan sitten siihen sertifiointitarkastukseen, ja tällöin se ei välttämättä varmista, että oikeasti se tehdas vaikka toimisi kestävän kehityksen periaatteiden mukaisesti todellisessa elämässä. Meidän mukaan sitten toimialalla pitäisi päästä radikaalempiin muutokseen liiketoimintamalleissa ja ottaa ne niin kuin kiertotalouden periaatteet sinne liiketoimintamallien ytimeen. Ja toinen keskeinen teema on sitten myös tämän läpinäkyvyyden lisääminen niistä toimitusketjuista ja niin kuin datan jakaminen ja myös niin kuin näiden eri tuotteiden jäljitettävyyden parantaminen, että ne niitä eri tuotantovaiheita vaikka niin kuin jäljitettäisiin ja niitä tiedettäisiin, mitä sille tuotteelle tapahtuu sen elinkaaren aikana, jolloin myös sen näiden kiertotalousperiaatteiden toteuttaminen voisi olla huomattavasti paljon helpompaa. Viimeisenä vielä tämä sosioekologinen systeemitaso. Tämä voi tuntua vähän abstraktilta, mutta jos me mietitään isossa kuvassa, niin ehkä se haaste kuitenkin on se, että jos me kansantalouksien tasolla, yritysten tasolla tavoitellaan jatkuvaa kasvua ilman, että me pidetään ympäristön ja ihmisten hyvinvointi myös siinä etusijalla, niin se ehkä johtaa just näihin ongelmiin, mistä me ollaan tänään puhuttu. Ehkä pinnallisena ratkaisuna voidaan esittää tällaista niin kuin ekologista modernisaatiota, missä on ajatuksena se, että ikään kuin tällaisen oikeanlaisen vihreän kasvun kautta, esim. Investoimalla oikeanlaisiin teknologioihin, niin me voidaan ratkaista nämä viheliäiset ongelmat, joita me ollaan luotu tekstiilialalle. Ja tätä voi tietty kritisoida, että tällaiset win-win-skenaariot ehkä ei ole kuitenkaan se, millä me päästään eteenpäin näiden viheliäisten erittäin monisyisten ongelmien kautta. Sen sijaan meidän pitäisi pyrkiä luomaan tekstiilisysteemi, jossa just maksimoidaan tuotteiden ja materiaalien pitkä käyttöikä ja arvon säilyminen ja herättää keskustelua myös siitä tällaista niin kuin riittävyys, sufficiency filosofiasta ja siitä, että onko meidän aina tähdättävä ikään kuin enemmän ja enemmän kaikille vai mikä olisi semmoinen myös ympäristön kannalta kestävä kuluttamisen taso. No, johtopäätöksenä voidaan sanoa, että tekstiilialan systeeminen muutos eri tasoilla vaatii toimintamallien uudistamista useilla osa-alueilla.
niin tuotesuunnittelussa, tuotannossa, liiketoimintamalleissa, kulutuksessa, politiikkatoimissa, teknologioissa ja niin edelleen. Pitää pyrkiä tässä systeemissä radikaalisti entistä tehokkaampaan materiaalien ja tuotteiden ekologisen arvon säilyttämiseen. Ja nämä periaatteet, joihin Asta aiemmin viittasi, kieltäytyminen, vähentäminen, uudelleenkäyttö, korjaaminen, osien hyödyntäminen, kierrättäminen, ne on konkreettisia keinoja näiden luonnonvarojen käytön ja jätteen määrän minimoimiseen. Viimeisenä vielä, ennen kuin lopetan, niin ehkä muutamia konkreettisia action pointteja kuluttajille tämän esityksen pohjalta. No, ekana mä ehkä sanoisin, että voisi alkaa siitä meidän ekasta ajatusharjoituksesta, eli tiedostaa ne vaatteiden ekologiset vaikutukset systeemitasolla, että jokainen tuote, se valmistetaan jossain, siihen käytetään tiettyjä materiaaleja ja näistä syntyy ympäristövaikutuksia ja näin voi ehkä tehdä harkitsevampia kulutusvalintoja. No, toisena aloin kehitellä vähän tällaista ajatusta ikään kuin minimalistisesta vaatekaapista, jossa ikään kuin jokainen tuote olisi tarkkaan harkittu ja joka parhaimmillaan kuitenkin voisi tuoda sen ihan saman käyttöarvon, mutta se olisi vaan niin kuin paremmin organisoitu ja tietyllä tavalla tämän pienemmän kulutuksen kautta sillä voisi olla sitten ekologisesti positiivinen vaikutus. Ja viimeisenä mieti uusia tapoja kuluttaa, suuntaa kulutusta second handiin ja kokeile näitä rohkeasti uusia kulutusmalleja, joita ei nyt saatavilla, esimerkkinä nyt vaikka vaatelainaamot. Jes, kiitoksia paljon. Kiitos Olli. Siinä oli hyvät kolme action pointtia meille kaikille, että mitkä asiat kannattaa pitää mielessä, mutta voitaisiko me antaa kuluttajille kumminkin pikkasen anteeksi sitä, että se ensimmäinen on aika vaikea, vai mitä mieltä olet siitä, että miten oikeasti sitä kokonaisvastuullisuutta pystyy miettimään, että olisiko siihen jotain sellaisia hyviä vinkkejä, että mietin nyt ainakin nämä asiat. Niin, ehkä se on just silleen, että kuluttajanhan on, kuluttaja yksistään ei voi vaikuttaa kaikkiin asioihin, ja se on ihan selvä homma, että ehkä se niin kuin tiedostaminen ottaa asioista selvää, ja tietää niin kuin perusteet, niin ehkä se voi sitten kuitenkin auttaa tekemään niitä harkitumpia ostospäätöksiä pitkällä aikavälillä, että siihen rohkaisisin. Näin varmasti. Kiitos siitä. Eli vaan niin kuin liikatieto ehkä voi tässä kohtaa lisätä tuskaa, mutta että tunnistaa ja pysähtyy miettimään niitä valintoja, niin se on varmasti se tärkein avain siinä ja totta kai sitten niin kuin miettii sitä kokonaisuutta. Ja nämä uudet mallit, ikään kuin vaatelainaamot ja kierrätys ja second hand ja kaikki muu, niin varmasti on sitten tärkeitä myöskin askelmerkkejä siinä muutoksessa. Kyllä, ja keskittyy siihen, mihin voi itse vaikuttaa ja tiedostaa myös sen, että kyllähän se kuluttaja äänestää sillä lompakollaan ja sitten kun suuret massat nytkähtää johonkin suuntaan, niin kyllä se maailma pikkuhiljaa muuttuu sitä kautta sitten. Hyvä, näin juuri. Äänestetään lompakolla ja pikkuhiljaa nähdään, miten se muutos tapahtuu. Vaatteiden korjaaminen on ehkä ainakin osalle meistä tuttua ja jollain tavalla voi olla niin kuin helpompaa, mutta että nyt tähän korjaamisen problematiikkaan meidät sitten kaikkinensa johdattelee Jouni Partanen Aalto yliopiston konetekniikan laitokselta ja Jouni on yhdessä sitten myöskin meidän Välybiomatin Lapin yliopiston oikeustieteen tutkijoiden kanssa käynyt tätä pohdintaa tästä problematiikasta, mutta Jouni, ole hyvä. Joo, kiitos Katri.
Ahaa, mä itse saan siirrän. Joo, hyvä. No joo, tosissaan tämä Value Biomat on käynyt täällä läpi niissä aikaisemmissa kahdessa tilaisuudessa, niin me ollaan, siis tämä pääasiassa me puhutaan muovista Value Biomatissa. Ja ennen kaikkea muovista, mistä me puhutaan, mikä meillä on niin kuin haasteena, on se on muovi, se muovi, joka tehdään öljystä. Tarkoitus olisi päästä niin kuin semmoiseen biopohjaisiin muoviin, ja se olisi niin kuin semmoinen, jossa päästäisiin aika paljon eteenpäin. Mutta kuitenkin kyllä muovituotteet ovat aivan mielettömän hyviä monissa asioissa. Ne auttaa säilyvyyttä ja kaikkea tällaista. Et kyllä sitä kautta löytyy niin kuin muoville merkittävä. Ja näistä ollaan jo aikaisemmin puhuttu. Ja nyt tietysti ongelmia tulee roskaamisesta, ympäristön pilaamisesta, hiilidioksidipäästöistä. Toisessa esityksessä, mitä me täällä puhuttiin, me puhuttiin nyt elinkaariarvioista. Miten tehdään elinkaariarviointia? Ja jossain mielessä, mitä mä halusin nyt, niin mä halusin pikkusen valaista sitä, millä tavalla nämä on kuitenkin kaikki erittäin monialaisia ja hyvinkin erityyppisistä taustoista tulevia ryhmiä. Ja mä nyt tosiaan tässä esityksessä käyn läpi niin kuin tämmöistä oikeutta korjata, right to repair. Se right to repair on kyllä niin iskevä termi, että mä käytän sitä vaan, vaikka se nyt ei ole suomi, mutta kuitenkin kysymys on oikeudesta korjaamiseen. Ja mä puhun tässä myös sitten vähän niin kuin tämä lainsäädäntö, minkälaista lainsäädäntöä on toivottavasti tulossa. Vähän politiikkaa ja myös sitten mä itse olen konetekniikan professori, eli mä puhun myös sitten, mitä teknologioita voitaisiin mahdollisesti näissä käyttää. Tässä on niin kuin Rosa-Maria Ballardini Lapin yliopistosta on tämä lakialan ekspertti ja intellectual property on hänellä. Ja sitten Mika Salmi ja minä Aalto-yliopistossa, me ollaan niin kuin tämä teknologian tuojia ja meidän yhteistyöstä tässä on kysymys. No joo. No jos sitten mennään tähän asiaan, että tämmöiseen maailmalla on noussut tämä oikeus korjaamisen, right to repair, aika merkittäväksi. Ja kun me puhutaan right to repairista, oikeus korjaamiseen, niin siellä on niin kuin kolmesta alueesta puhutaan. Eli puhutaan siitä, mitä tapahtuu takuaikana ja mikä on oletusarvo sille korjaamiselle. Ja mitä mahdollisesti tapahtuu takuun jälkeen? Pystyykö sitä enää korjaa? Tämä on niin kuin sellainen asia, joka on todellinen ongelma jo nyt, koska meidän elinkaarituotteilla voi olla aika lyhyt. Ja se on niin kuin sitä, mitä mä haluan. Samalla lailla kuin edellisessä esitelmässä puhuttiin myös sitä, että vaatteiden elinkaari, meidän pitää yrittää pidentää sitä samaa. Mä yritän niin kuin miettiä, miten me pidennämme erilaisten tuotteiden ennen kaikkea havainnollisena. Esimerkkinä on läppäri ja kännykkä. Siis käytännössä se on 3 vuotta monissa paikoissa. Ei sitä, sanotaan näin, että sitä voisi ehkä käyttää, mutta uudet on tullut paremmaksi. Ja tähän mä palaan vielä. Uudet tietokoneet ja puhelimet ovat niin paljon parempia, että haluaa käyttää vain uudempia. No, sitten jos katsotaan maailmalla, miten tämä on mennyt eteenpäin, niin Yhdysvalloissa puhutaan aika paljon kuluttajien oikeuksista ja kilpailusta. Ja jossain mielessä meidän kannalta kiinnostavimpia on tämä, mitä Euroopassa ja Australiassa tapahtuu. Eli me puhumme tämän yhteydessä puhumme ympäristöargumenteista, eli mikä olisi parempaa ympäristölle. Ja se on tietysti tämä minunkin esitykseni aihe. Noniin. No niin, mitä sillä on tekemistä nyt tämän Value Biomatin, joka on muovia, muovien kestävää käyttöä, muovien kestävää tuottamista ja muovien kestävää kierrätystä taas. Eli tutkimuksen mukaan on todettu, niin kuin tuossa on mainittu ylimpänä, että kyllä tämä korjaaminen on sellainen, mitä ihmiset haluaa tehdä. Ja jossain mielessä, ja tietysti minun kannalta ja Value Biomatin ja tälleen, sillä tavalla meidän tarkoitus on niin kuin, kaikista niin kuin edullisinta on, että sitä ei tarvitse kierrättää ollenkaan. Kierrätetään mahdollisimman harvoin. Ja niin kuin tuossa edellisessä puheenvuorossa kävi jo ilmi, että se kierrätyssyklien pitentäminen on se, mitä mä tässä
niin kuin jo, tässä esityksessä haluan niin kuin korostaa. No, eli tässä niin kuin korjaus on yksi tapa pitää sitä vielä hyväkuntoisena sitä tuotetta. Mutta toinen tapa, mikä ehkä en nyt, jos ajattelee tämmöisiä modernia tuotteita, niin kuin puhelimia ja tietokoneita, niin se toinen tapa on sen päivitys moderniksi. Ja tämä on niin kuin semmoinen, mikä on tällä hetkellä näissä tuotteissa jotakuinkin, ja monissa muissakin tuotteissa kokonaan unohdettu. Eli on niin kuin lähdetty siitä, että ne on suunniteltu sillä tavalla, että niitä ei edes voi päivittää. Siis niissä voi ohjelmaa päivittää, mutta mä nyt puhun niin kuin hardwarein päivittämistä. Pannaan se, ja koko ajan meidän niin kuin esimerkiksi tieto, laskentateho menee valtavasti, muistutila menee valtavasti eteenpäin. Eli se on niin kuin aika iso haaste, miten me pystyttäisiin sitä vanhasta luurista saada uuden veroinen. Mutta sitä ei edes yritetä. No niin, no sitten toinen tietysti on, että mitä lyhyempi on se sykli, sitä enemmän sitä tuotetta pitää lähettää toiselle puolelta maailmaa mahdollisesti, sitä enemmän sitä tuotteita joudutaan pakkaamaan, ja se pakkausmateriaali on jo sellainen, joka toivottavasti kierrätetään, mutta kuitenkin se kierrättäminen on myös energiavaativa ja raaka-aineita vaativa. No, eli tämä on tämä kolmas kohta, tässä sitten on se, mitä me haluamme? Me haluamme, että jos suunnitteluvaiheessa ruvetaan miettimään, niin mitä tätä tuotetta voitaisiin päivittää, kun teknologia menee eteenpäin, ja miten sitä voidaan myös korjata. Ja nämä on kaikki sellaisia asioita, jotka niin kuin on todellisia haasteita. No, ja sitten viimeisenä, tietysti mitä me nyt jossain mielessä vielä katsotaan aika paljon tulevaisuuteen, mä puhun tässä lopussa vielä ihan lyhyesti siitä, että miten niitä mahdollisesti voitaisiin tehdä paikallisista materiaaleista ja voitaisiin niitä varaosia, mitä mahdollisesti jo käyttää, niin niitä voitaisiin tuottaa paikallisesti. Ja meillä on jotain tämän alan tutkimusta ollut jo aika pitkään. No niin, no sitten tietysti on jätteet, mikä on iso ongelma. Mitä useammin vaihdetaan tuotteita, sitä enemmän jätteitä syntyy. Ja sitten tietysti joka kerta näissä käytetään kriittisiä raaka-aineita, niiden kriittisten raaka-aineiden saaminen takaisin on yksi myös, saaminen käytettävään muotoon voi olla ongelma, iso ongelma. Joo, no niin, no sitten noita asiat, mitä mä äsken kävin läpi, ne on niinku semmosia, ne on jo tässä kalvossa vielä, niinku, että niinku positiivisena, miksi kannattaisi korjata. Ja jossain mielessä näissä aikalailla tuodaan myös esille sitä, että välttämättä tuotteet ei ole enää niin hyviä, että niitä kannattaa korjata, koska on tämä tämmöinen pikamuotiin liittyvä ajatus, myös pikatuotteisiin liittyvä ajatus, että ne eivät ole korjattavia enää. No sitten mennään siihen, että miksi ei korjata, mikä on vienyt meidät tähän tilanteeseen, että miksi ei haluta korjata. No, voi olla, että yritykselle on kannattavampaa. Monissa asioissa korjaaminen on itse asiassa aika kallista. Ja mä tuun tässä myöhemmin niin kuin esimerkkinä, minkä takia korjaaminen on kallista. Mutta ennen kaikkea se on myös kallista sen takia, kun niitä ei ole suunniteltu korjattavaksi. Näissä voi olla kaiken näköisiä turvallisuusasioita. Ja siitä seuraa, jos korjaaminen ei onnistu hyvin, niin on kaiken näköistä mainehaasteita näille yrityksille. Ja sitten sen lisäksi tässä on tähän asiaan liittyy kaiken näköistä intellectual property, tämä tuli, mistä aikaisemmin puhuttiin, että ei löydy suomalaisia termejä, kun tietysti aina puhuu näistä englanniksi. Eli kaiken näköistä intellectual propertya on olemassa näillä yrityksillä, ja ne on jossain mielessä, ne ovat saaneet sen takia, kun he ovat kehittäneet parempia tekniikoita, parempia teknologioita, että jossain mielessä se on niin kuin ymmärrettävää, että tällaiset asiat
liittyy siihen. Ja sitten tietysti nykypäivän laitteet ovat aika pieniä ja niissä ne pitää aika kompaktiksi tehdä, ja jonka seurauksena tämä korjaaminen kärsii. No sitten jos on sellaisia tuotteita, joita voi korjata, niin sitten tietysti mahdollisesti varaosia ei ole saatavilla, ohjeita ei ole toimitettu, tuotteen korjauskelpoisuus ei ole tietoa, korjaamisen hinta on huomattavasti korkeampi kuin uuden tuotteen ostaminen. Mä palaan tähän vielä muutamalla eri esimerkillä, niin kuin miten valtavista asioista se voi olla kysymys. Sitten erikoistaidot, työkalut. Sitten me ollaan tähän suunniteltu vanhentuminen. No, teknologiat menee eteenpäin, ja tämä on just tulee siihen, me tullaan takaisin siihen kohtaan, koska teknologiat menee eteenpäin, niin sen seurauksena se uusi tuote vaan on parempi. Ja niin kuin mä sanoin, että tässä ollaan niin kuin iso haaste edessä. Meidän pitää jotenkin niin kuin päästä tämän asian yli, että ne, mitkä siinä vanhassa tuotteessa on hyviä, monet siitä on vielä vanhoja hyviä osia, ei niitä vaihdetaan vaan ne uudet osat. Sitten siellä on suojaustoimenpiteet, tekijänoikeudet, takuuseen liittyvät huolenaiheet, ja tällä tavalla tuotetta ei ole suunniteltu korjattavaksi. Ja sitten, niin kuin mä äsken mainitsin, tässä nyt tuli tämä, että mitä niin kuin itse tekee. Mä oon nyt tämän projektin aikana miettinyt sitä, että en mä nyt enää 3 vuoteen puhelinta, enkä tietokonetta vaiha. Että nyt ainakin 4 tai 5 vuotta pitää saada yhdestä tietokoneesta. No joo, no tämä on niin kuin tämmöinen, että jos niin kuin käydään läpi nyt, että minkälaista problematiikkaa, no polkupyörää, jos rupeaisi tekemään, niin se ylläpito maksaa tyypillisesti, ja ne voi olla vähän niin kuin haastavia erikoistyökalujen kautta, niin ehkä niin kuin sanotaan semmoinen, joka harrastuu liikkumista pyörällä, niin kuin kannustetaan huoltamaan se pyörä niin kuin vuosittain, ja siitä seuraa semmoista pieniä kustannuksia. Mutta itse asiassa ne ei ole mitenkään pieniä verrattuna uuden pyörän hintaan. Eli uuden pyörän hinta alkaa olla niin matalalla, että ne huoltotoimenpiteetkin rupeaa jo miettimään, että kannattaako niitä tehdä. Jos niin kuin varaosia rupeaa katsoa, niin jos laskisi niiltä varaosia, niin hyvinkin se voi olla 10-kertainen sen polkupyörän hinta verrattuna siihen, mitä uusi pyörä maksaa. No joo, no nyt sitten minkälaisia asioita ollaan menossa eteenpäin? Eli kyllä tämä on semmoinen asia, että tämä on nähty tärkeäksi, tämä korjaaminen. Eli kyllä täällä on iso määrä erilaisia aloitteita, EU:n sisällä Green Deal, muovistrategiaa, monenlaisia korjausaloitteita meneillään. No, nyt mä niin kuin tuon sitten tämmöisen teknologian roolin tähän. Ja tämä on osittain semmoista, mitä me ollaan tutkittu Aallossa jo pitkään, paljon ennen tätä projektia. Me ollaan mietitty sitten tämmöistä, että on monissa tuotteissa, joissa korjaaminen on normaalia ja varaosien saanti on normaalia. No, varaosat pitää pystyä olemaan oikeassa paikassa. Ja se ei riitä, että ne varaosat sattuu olemaan jossain toisella puolella maailmassa, hankalassa, missä ne on alun perin tuotettu, vaan ylipäänsä meidän pitää tuottaa paljon ylimääräistä, että ne varaosat olisi lähellä siellä, missä sitä tuotetta joudutaan korjaamaan. No, me ollaan niin kuin tehty tutkimusta tältä alalta sillä tavalla, että mitäs jos niitä tuotteita, niitä varaosia ei olisi olemassakaan, meillä olisi vain tuotetietoa. Ja sen tuotetiedon mukaan me voitaisiin paikan päällä valmistaa niitä varaosia. Eli meillä on digitaalinen varasto. Eli tuotteet valmistetaan vain tarvittaessa. No, 3D-tulostaminen on semmoinen, mikä tämmöiseen toimintaan, mutta meillä vielä on pitkiä haasteita, että ne sopisi useampaan tapaukseen kuin mitä ne tänä päivänä sopii. Muutamiin ne sopii. Sen lisäksi tässä on niinku semmoinen asia, että sen varaosan tuotanto voidaan mahdollisesti tehdä aivan siellä, missä se varaosa tarvitaan.
Eli nämä 3D-tulostusperiaatteet johtaa siihen, että me voidaan se muoto luoda siellä, missä sitä tarvitaan. Eli tämä on nyt niin kuin semmoinen suunnanmuutos jossain mielessä. Me tehdään varmasti paljon yksinkertaisemmat logistiikkaratkaisut. Me vähennetään mahdollisesti niiden varaosien määrää, mitä tarvitaan niin kuin varastoida. Me niin kuin vähennetään tuotantoa. Eli se on niin kuin tässä niin kuin tärkeä aspekti. No joo. No, eli tässä on nyt käydään läpi niitä, että pienemmät varastot, pienemmät kustannukset, nopeampi me voidaan saada ne varaosat paikalle nopeasti. Me ruvetaan menemään siihen, että me voidaan lisätä älykkyyttä mahdollisesti niihin varaosiin. Me voidaan niin kuin tehdä systeemejä, jossa tunnistetaan, että se varaosa tarvitaan. Tuotantolaitoksissa tämmöinen on iso ongelma. Nimittäin jos tuotantolaitos pysähtyy sen takia, että siellä ei ole varaosaa, niin siitä seuraa, että voi tulla todella kalliiksi. No sitten jos katsotaan vielä, nyt mennään siihen asiaan, mitä mä niin jossain mielessä itse olen innostunut. Mä olen itse innostunut tästä, että ne tuotteet voidaan päivittää paremmaksi, siitä mä lähdin liikkeelle, paremmaksi kuin mitä ne oli alun perin. Että, ja sillä tavalla ehkä päästään myös yli sen, että tuotteet vanhenevat. Minkälaisia asioita on käynyt läpi tänään? Mitä me haetaan tässä jossain mielessä niin kuin lainsäädännön kautta ja jossain mielessä myös niin kuin, mitä me oletamme, niin kuin, toivomme, mitä me pystytään kehittämään. Me pystytään kehittämään sellaista, että siirrymme sellaisiin tuotteisiin, joita pystytään mahdollisesti korjaamaan ja myös niin kuin päivittämään sitä kautta, että niiden käyttöikä pitenee. Niin kuin oli vaatteiden kohdalla jo tässä, että mitä pitempi se käyttöikä sille yhdelle vaatteelle saadaan, sitä vähemmän siihen joudutaan lisäämään energiaa ja kierrättämään ja mahdollisesti tehdä sitä sellaista, joka on ympäristölle haitallista. Myös se prosessi, millä sitä kierrätetään, kun se sellaisenaan käytetään. Eli se, että me mennään eteenpäin näissä asioissa, meidän pitää nyt etsiä niitä hyviä ja huonoja puolia, ja meidän pitää miettiä, että me molemmista saadaan semmoinen positiivinen kokonaisratkaisu. Vaikka tämä nyt on vielä niin kuin ollut, tämä korjausajatus on ollut, mutta jossain mielessä meillä on vielä aika paljon työtä, että me tämän modernin, jossain mielessä yksiviivaisen uusien tuotteiden kehittämisessä päästään pitemmälle. Tässä nyt suunnilleen on, mitä mä halusin käydä läpi tänään. Kiitos Jouni. Mielenkiintoinen liike varmastikin ja tosiaan taas täällä me kuluttajat voidaan osin sitten lompakollakin äänestää, miettiä, että milloin on mahdollista korjata. Voiko tulevaisuudessa ajatella, että kuluttaja sitten 3D-tulostaa jonkun varaosan pyöräänsä tai kuinka lähellä me ollaan sitä Jouni? No tietysti tällaiset niin kuin teknologia-ihmiset, niin kyllä me aina löydetään jotain, mitä me voidaan korjata, ja kyllä kaiken maailman tietysti niinkin peukalo keskellä kämmentä kuin minä, niin kyllä minä olen jääkaappini korjannut itse 3D-tulostamalla osalla. Kyllä tämä niin kuin on, mutta ikävä kyllä tässä pitää nyt sanoa se, että kyllä näissä laatuvaatimuksissa on vielä haasteita 3D-tulostamalla monin osin. Mitä me niin kuin tässä 3D-tulostuksessa aika paljon ajatellaan tähän liittyväksi on se, että meidän pitää päästä jonkun yli semmoisen, että se tuote on hyödyllinen vielä vähän riittävän kauan, kunnes me keksitään parempi ratkaisu. Et kyllä tässä vielä niin kuin monenlaisia haasteita on. Ehkä me voidaan pienentää varastoja
käyttämällä 3D-tulostusta pikakorjauksina, pikavaraosina. Nyt ihan pakko kysyä, että minkä osan olet siihen jääkaappiin tulostanut? No siellä oli lähtenyt rikki semmoinen ruuvin pidike. Ja sitten tietysti mä keksin sen oman ratkaisun, joka työntää sen takalevyn kiinni, että se ei päästä vettä siihen lattialle, vaan että se menee niihin ränneihin, missä ne oli. Pari koukkua sinne mä sain laitettua. No niin, eli kumminkin piti semmoinen pieni insinööri ilmeisesti asua siellä, että kyllä, sai tuon korjauksen tehtyä. Ja ikävä kyllä se en ollut minä se pieni insinööri, mä jouduin käyttämään mun opiskelijoita. Okei, selvä. Eli vielä menee hetki, että me kaikki voidaan kotona ihan vaan tulostella jääkaappiin osia, sitä odotellessa. Mutta toi on tosiaan niinku mielenkiintoinen pointti ja juuri se, että missä kohtaa se kipukynnys siinä myöskin niissä varaosissa menee, että itsekin just esimerkiksi jääkaappiin ostanut semmoisia 150 kahvoja uusia, niin vähän niin kuin, että no, mikä on niinku suhteessa siihen, että ostaa uuden jääkaapin. Mutta tietysti sitten taas, jos ajattelee kokonaiskestävyyttä, niin mä uskon, että se oli kumminkin parempi valinta. Tuohon mä sanoisin, että se yksi pieni osa on se ongelma. Nimittäin se voi niinku aiheuttaa, että se koko jääkaappi joutuu vaihtamaan. Ja se on se pointti. Ja niin kuin edellisessä oli se, että mitä itse aion tehdä. Kyllä mä nyt tässä vaiheessa aion tehdä se, että kyllä mun seuraava puhelin on vasta 4 vuotta vanha, kun mä sen vaihdan. No niin, kiitos. Hyvä. Me voidaan nyt kaikki sitten miettiä Jounin esimerkkiä ja pohtia, että kuinka monta vuotta sitä puhelinta vielä vois käyttää. Nyt meidän kolmas puheenvuoro vie vähän toisenlaiseen maailmaan, tai ainakin näin ehkä niin kuin usean mielestä haastavampaan otsikkoon, mutta mielenkiintoiseen ilman muuta. Eli Janika Lehtonen Aalto-yliopistosta ja sivuvirrasta tekstiilien väriksi. Tämähän on yksi tärkeä tapa tehdä kiertotaloutta myöskin, niin hyödyntää sivuvirtoja. Janika, ole hyvä. Joo. Kiitos, Katri. Eli tosiaan Biocolor-hankkeessa tutkitaan biopohjaisten väriaineiden ja pigmenttien hyödyntämistä, ja mä työskentelen professori Tapani Vuorisen tutkimusryhmässä Aalto-yliopistossa, ja me ollaan kiinnostuneita erityisesti metsäteollisuuden sivuvirtojen hyödyntämisestä värjäyksessä, ja tänään mä kerron tästä ligniinin mahdollisuudesta hyödyntää sitä tekstiilien väriksi. Ja tosiaan mä menen kohta siihen, että mitä tämä ligniini on ja miten sitä voitaisiin käyttää tekstiilien värjäyksessä. Mutta aloitetaan ihan eka tästä, että miten tämä tekstiilivärin rooli tulisi huomioida tässä tekstiilin elinkaarissa ja miten meidän voitaisiin pohtia tätä sen kannalta, että miten tämä tekstiili tai mitkä nämä tämän tekstiilivärin ympäristövaikutukset on. Eli no, tässä on tämä eka vaihe, eli se itse se väriaineen raaka-aine ja sitten se tuotanto. Sitten se itse sen tekstiilin materiaalin värjäysprosessi. Ja sitten sen jälkeen tämä, kun tämä tekstiili on käytössä, niin mitä sille värille tapahtuu esimerkiksi, kun sitä tekstiiliä pestää tai kun se altistuu valolle. Ja sitten siinä vaiheessa, kun tämä tekstiili poistuu käytöstä, mikä sen värin rooli sitten on esimerkiksi, jos se tekstiili vaikka menee kierrätykseen. Joo, ja sitten tarkemmin näihin tekstiilivärien ympäristövaikutuksiin. Eli siinä värjäysprosessissa nämä näkyy esimerkiksi tässä kemikaalien käytössä ja sitten tässä värjäysprosessin veden käytössä, mikä tietysti haluttaisiin minimoida. Ja sitten tällä hetkellä suurin osa väriaineista, mitä käytetään tekstiileissä, on synteettisiä väriaineita, joissa raaka-aineet tulee ei-uusiutuvista lähteistä.
Ja sitten näihin liittyy potentiaalisesti terveydelle ja luonnolle haitallisia yhdisteitä, joita tulee sitten huomioida esimerkiksi, jos näitä on näissä jätevesissä, joita tuolta värjäysprosessista tulee. No sitten, miksi näitä synteettisiä väriaineita kuitenkin käytetään? Eli niillä on paljon hyviä puolia myös, eli niitä pystytään tuottamaan helposti isoja määriä, ja tämä vaikuttaa tietysti esimerkiksi siihen väriaineen hintaan. Sitten niillä on tyypillisesti hyvät värin kesto-ominaisuudet niissä tekstiileissä, ja sitten myös, että voidaan saada tasalaatuista väriä, ja sitten voidaan myös saada tällaisia voimakkaita ja kirkkaita värejä tekstiileihin käyttämällä näitä synteettisiä väriaineita. No, mitä voisi sitten olla nämä tulevaisuuden ympäristöystävällisemmät tekstiilivärit? No, erityisesti tämä, no, voidaan puhua luonnonmateriaalien hyödyntymisestä ja erityisesti sit siinä, miten me voitaisiin hyödyntää sivuvirtoja, mitä voi tulla tästä luonnosta peräisin olevien materiaalien prosessoinnista. Yksi toinen suunta tässä on myös biotekniikan avulla, eli mikrobien avulla tuotettavat väriaineet, mitä myös tutkitaan. No, sitten on myös tietysti itse tämä värjäysprosessin kehittäminen, esimerkiksi just vaikka se, että miten voidaan minimoida sitä veden käyttöä siinä. Ja sitten tässä tietysti tähän liittyy myös nämä tavallaan kuluttajien odotukset siltä väriltä, että siihen tavallaan, että voidaanko me siirtyä näihin ympäristöystävällisempien tekstiilivärien käyttöön. Eli mä puhun tuossa vähän myöhemmin vielä lisää näistä biopohjaisten värien haasteista. Eli tosiaan näissä usein nämä kestävyysominaisuudet ei välttämättä ole niin hyviä, eli vaikka pesun kestävyys tai kestävyys, kun tekstiili altistuu valolle. Myös tässä tuotannossa ja tuotantomittakaavassa voi olla haasteita ihan siitä, että miten saada kestävästi sitä vaikka kasveista peräisin olevaa raaka-ainetta ja sitten miten se väri saadaan siitä erotettua siitä raaka-aineesta, ja sitten usein siinä värjäysprosessissa myös tarvitaan jotain, mikä kiinnittää sen värin siihen tekstiilin materiaaliin. Sitten myös tämä, että saataisiin tasalaatuista väriä. Tähän vaikuttaa esimerkiksi se, että jos puhutaan jostain kasvista, että voi vaikuttaa ihan siihen väriin, mitä saadaan, se, että missä se kasvi on kasvanut tai milloin se on kerätty esimerkiksi. Ja sitten tietysti myös siinä käytössä tosiaan, jos altistuu valolle ja se sävy voi haalistua tai muuttua, niin miten tähän sitten suhtaudutaan. No, sitten siirrytään tähän kasvibiomassaan ja sen hyödyntämiseen. Eli tässä nyt erityisesti puubiomassasta niin on näitä meille aika tuttuja tuotteita, mitä voidaan saada sitä biomassaa prosessoimalla. Mutta sitten, jos me katsotaan vähän laajemmin tätä, niin puusta voidaan oikeastaan saada aika monia erilaisia tuotteita. Ja sitten voidaan katsoa näitä sivuvirtoja, mitä sieltä tulee. Esimerkiksi tuo puun kuori, sitä on tutkittu, että miten sitä voitaisiin hyödyntää myös värjäyksessä. Mutta sitten jos mennään ihan tähän ligniiniin, niin sitten tuolla on tuo sellu, minkä sivuvirtana me voidaan sitten, kun sitä tuotetaan, niin saada ligniiniä. Mennään nyt siihen tarkemmin.
Eli tosiaan tässä sellun tuotannossa niin syntyy sivuvirtana mustalipeää, mikä tosiaan sitten sisältää sitä ligniiniä. Ja mitä tämä ligniini käytännössä on? Eli se on siis yksi näistä puun kolmesta pääkomponentista selluloosan ja hemiselluloosan lisäksi, ja sitä on puubiomassassa noin 18–35%, eli se on aika iso osa loppujen lopuksi tätä biomassaa, eli sitä olisi niin kuin järkevä myös hyödyntää. Ja tosiaan tällä hetkellä tätä mustalipeää syntyy merkittävä määrä sivuvirtana metsäteollisuudesta, ja se tällä hetkellä valtaosa siitä käytetään, poltetaan energian tuottamiseksi, eli se ligniini menee sit sitä kautta energian tuottamiseen. No, tässä oli nyt sitten tästä, miten tästä puupohjasta biomassasta tämä tulee sivuvirtana, tämä ligniini, mutta mä tässä mainitsen myös, että toki ligniinia on myös muissa kasvipohjaisissa lähteissä, esimerkiksi oljessa, mutta mä en nyt mene siihen tässä tarkemmin. Joo, eli tosiaan suurin osa siitä ligniinistä, mitä tällä hetkellä selluteollisuudesta syntyy, on tätä sulfaattiligniiniä. Ja jos puhutaan määristä, maailman mittakaavassa voidaan puhua siitä, että syntyy kymmeniä miljoonia tonneja, ja ihan Suomenkin mittakaavassa jo miljoonia tonneja vuodessa. Ja tätä ligniinin erotusta varten siitä mustalipeästä on kehitetty erilaisia erotusteknologioita, mutta tosiaan tällä hetkellä silti pääosin se mustalipeä menee sinne energiantuotantoon, ja se on ihan pieni osa, mistä tätä ligniiniä erotetaan. No, miksi me sitten haluttaisiin käyttää tätä ligniiniä johonkin muuhun kuin energiakäyttöön? Eli tosiaan tässä on tämä ajatus siitä, että puupohjaista biomassaa voitaisiin hyödyntää kokonaisvaltaisemmin. Ja sitten myös, että me saataisiin ligniinista korkeampi arvoisia tuotteita verrattuna siihen, että vaan käytettäisiin energiaksi. Ja sitten myös ligniiniä on tutkittu erilaisiin tuotteisiin, että sillä olisi potentiaalia fossiilisten materiaalien korvaajina niissä. Ja tässä nyt jotain esimerkkiä, että millaisissa tuotteissa sitä ligniiniä voitaisiin sitten hyödyntää, eli liimat tai sitten erilaiset pinnoitteet tai sitten hiilimateriaalit, eli vaikka hiilikuitu tai sitten akuissa käytettävät hiilimateriaalit. Nämä on sellaisia, mihin on tutkimusta siitä, että voitaisiinko ligniiniä käyttää. No, sitten tähän ligniinin väriin, eli tämä siitä mustalipeästä eristetty ligniini, se on tosiaan sillä on tämä ruskea väri. Tähän väriin tai siihen ligniinin sävyyn niin vaikuttaa useita tekijöitä. Eli esimerkiksi se, että mistä se ligniini, millaisesta lähteestä se on peräisin, että minkä tyyppisestä puusta esimerkiksi. Ja sitten millaisesta sellun keittoprosessista se on tullut, ja sitten myös tämä ligniinin erotusmenetelmä siitä mustalipeästä voi vaikuttaa siihen väriin. No, miten me ollaan sitten ajateltu, että ligniiniä millä tavalla sitä voitaisiin hyödyntää tekstiilivärinä? Me ollaan tutkittu ihan, että käyttöä liuenneena väriaineena kankaan värjäämiseen, sitten myös pigmenttinä, esimerkiksi kankaan painannassa, ja sitten ihan myös pigmenttinä tällä tuomaan tekstuuria tekstiilin myös sen värin lisäksi. Ja mitä me sitten ollaan kiinnostuneita tässä tutkimaan, kun me tätä ligniinillä värjäystä
ollaan tutkittu, niin halutaan tietysti, että se kiinnittyisi mahdollisimman hyvin siihen kankaalle, ja siinä tutkitaan, että millaisia mielellään biopohjaisia yhdisteitä tässä voitaisiin käyttää, että se saataisiin paremmin kiinnittymään siihen kankaalle. Sitten tätä sen värin kestävyyttä pesulla ja hankauksella ollaan tutkittu, ja tarkoitus olisi tutkia myös sitä valon kestävyyttä. Ja sitten olisi mielenkiintoista myös tutkia sitä, että no tietysti se, että millaisia eri sävyjä me saadaan, mutta voisiko myös tätä väriä maailmaa niin kuin laajentaa, että voitaisiko saada jopa vähän jotain muuta kuin sitä ruskeata. Ja sitten tässä jotain ajatuksia siitä, että mitä voisi olla syitä, että miksi mahdollisesti voitaisiin haluta ostaa tämmöinen tuote sitten, joka on värjätty ligniinillä. Eli tosiaan se, että se on peräisin sivuvirrasta, tukee tätä kiertotalousajattelua, se on biopohjainen. Ja sitten myös voisi ajatella tätä kotimaisuutta siinä, että tosiaan kun sitä mustalipeä syntyy merkittäviä määriä niin kuin sellun tuotannosta Suomessa. Sitten, mitä voisi olla tämmöisiä haasteita tässä? No ylipäänsä se, että miten houkuttelevaksi tämä värimaailma koetaan, ja sitten siihen liittyen ehkä just, että tämä haaste, että voidaanko sitä sävypalettia laajentaa, ja tässä myös se kuluttajan rooli, että miten näihin luonnollisempiin väreihin ja mahdollisesti haalistuviin väreihin, jos puhutaan vaikka nyt ihan yleisestikin näistä luonnonväreistä, niin miten niihin suhtaudutaan sitten verrattuna näihin tämmöisiin voimakkaisiin ja kirkkaisiin väreihin. Ja sitten ligniiniin liittyen, niin sitten tietysti kun se on niin kuin liitetään tähän selluteollisuuteen, niin voi olla myös haasteena se, että jos on tietynlaisia niin kuin, ajatuksia, mitä liitetään selluteollisuuteen. Eli tässä just haluan korostaa sitä, että se on niin kuin tosiaan sieltä sivuvirrasta peräisin. Joo. Sitten vielä lopuksi näistä tulevaisuuden näkymistä vähän, eli tosiaan tämä on niin kuin tässä vielä alkuvaiheessa tämä tutkimus, eli esimerkiksi sitä niin kuin tavallaan ligniinin roolia, mitä mä alussa näytin, niin kuin sitä tekstiilivärin elinkaarta, niin sen roolia niissä eri vaiheissa tulisi vielä tarkemmin tutkia, ja sitten niin kuin ihan, että miten se saataisiin niin kuin parhaimmin optimoitua se ligniinin käyttö, että se sopisi tekstiilien värjäykseen niin, että se esimerkiksi nämä kestävyysominaisuudet olisivat tarpeeksi hyvät näihin kriteereihin, mitä tekstiileille on. Ja sitten voisi olla myös kiinnostavaa tutkia ligniinia värinä muihin kuin tekstiilisovelluksiin esimerkiksi pakkauksiin tai maaleihin. Ja sitten ihan yleisesti tämmöinen ajatus, että mikä voisi edistää tätä siirtymään tai laajempaa biopohjaisten värien käyttöä, olisi se, että jos ylipäätänsä meillä olisi enemmän tietoa näistä tekstiiliväreistä, että usein sitä ei myöskään välttämättä tule ajatelleeksi niin paljon, että mistä se tekstiilin tai vaatteen väri on peräisin, tai mitä se ylipäätänsä se väri siinä on. Joo, lopuksi vielä kiitokset Pia Johanssonille ja Tapani Vuoriselle, joiden kanssa yhteistyössä tätä tutkimusta on tehty. Ja kiitos, että sain tulla tänne tilaisuuteen puhumaan tästä tutkimuksesta. Kiitos.
Kiitos Jannika. Varmaan semmoinen asia, missä meidän kaikkien kuluttajina kanssa ehkä pikkasen pitää miettiä uudestaan ja pohtia meidän näkökulmaa myöskin, kun totesit siitä selluteollisuudesta ja miettiä, että millä tavalla se niin selluteollisuus on nyt niin kuin muutenkin uusiutumassa ja esimerkiksi sitten sinne tekstiileihin on tulossa uusia kuituratkaisuja ja näin, niin se on tietysti yksi semmoinen asia, mikä meidän on hyvä muistaa ja pitää mielessä, mutta ligniinistä niin jäin vielä pohtimaan, että onko siinä, oletteko te tutkimuksessa nyt vielä kuinka paljon sä sanoit, että tavallaan noihin eri ikään kuin ratkaisuihin, mutta että jos tekstiilejä ajatellaan, niin onko siis pääsääntöisesti sillä värjätään nyt sitten puuvilla tekstiilejä vai käykö se monenlaisten tekstiilien värjäämiseen? Tosiaan me ollaan tutkittu toistaiseksi enimmäkseen just puuvillaa, että miten se kiinnittyy siihen puuvillaa, myös villaa jonkun verran, mutta tosiaan olisi niinku tarkoitus myös tutkia muihin tekstiilikuituihin tätä. Joo. Kyllä, joo. Ja samalla tietysti nyt sitten mielenkiintoista nähdä siitä värikirjosta, että mitä se mahdollistaa, mutta toki myöskin myös sellainen asia, mitä voidaan niin kuin miettiä kuluttajina. Meillä on siellä kommenttipuheenvuoro tulossa Martta-liitosta, Salka Orivuori, ole hyvä. Kiitoksia paljon ja kiitos tilaisuudesta tulla kuulemaan teidän tuoreita tutkimustuloksia ja sitten myöskin kommentoimaan niitä. Näin. Mä oon Salka Orivuori Martta-liitosta ja työskentelen Martoissa ilmasto- ja ympäristöasioiden kehittämispäällikkönä. Ja Martathan on 123-vuotias kotitalousneuvontajärjestö. Eli meillä on pitkä historia ja voisi ajatella, että tämmöinen kiertotalousajattelu on ollut hyvinkin pitkään meidän niin kuin tekemisessä mukana, vaikka sitä ei ole ehkä sillä tavalla sanoitettu. Ihan pari sanaa Martoista noin muuten, niin me ollaan siis kansalaisjärjestö ja meillä on reilu 40 000 jäsentä ympäri Suomen. Me tehdään työtä myöskin valtakunnallisesti, eli meillä on 14 semmoista alueellista piiriä ja yli 1000 paikallista yhdistystä. Eli hyvinkin tämmöistä pienipiirteistä toimintaa siellä paikallistasolla ja sitten toisaalta tämmöistä valtakunnallista neuvonta- ja viestintä- ja vaikuttamistyötä me teemme. Ja meidän neuvonnassa on tekstiilit ollut pitkäänkin mukana ihan sillä tavalla, että on neuvottu niin kuin korjaamaan. Ja jos ajattelee niin kuin tavallaan semmoista historiallista näkökulmaa tähän tekstiilien kiertotalouteen, niin ehkä räsymatot on aika hyvä esimerkki siitä, että miten on hyödynnetty materiaalina tekstiilejä. Ja sitten toisaalta se, että miten ennen vanha on osattu niin kuin vaikka äidin vaatteista pienentää lapselle tai, ja siitä taas sitten niin kuin ottaa käyttöön ne osat, mitkä on vielä käytössä. Että kyllä se sillä tavalla tekstiilien korjaaminen ja uudistaminen on onneksi ehkä helpompaa kuin joissain muissa tuotteissa. Mutta toki se vaatii taitoa, ettei se niin helppoa, että niin kuin se olisi ihan itsestäänselvyys. Mutta se meidän viesti tekstiilien kohtuullisessa ja kestävässä kulutuksessa on ollut, että ekologisin vaate on jo vaatekaapissasi. Ja oikeastaan oli tosi kiva kuulla, että nämä teidän tutkimustulokset hyvinkin paljon tukevat tätä meidän totuttua viestiä, että se, mikä on kuluttajan näkökulmasta keskeisin keino vähentää tekstiilien ympäristövaikutuksia, niin on pidentää niiden olemassa olevien tekstiilien käyttöikää. Ja sitä voidaan tehdä huoltamalla ja korjaamalla ja toki sitten laittamalla se kiertoon niin kuin ihan siinä muodossaan, kun se on, jos ei se ole enää itselle mieluinen, mutta sitten totta kai mieluummin niin, että se pysyisi siinä omassa käytössä. Me on jouduttu tätä ehkä uudistamaan tätä meidän slogania, ekologisin vaate on jo vaatekaapissasi, vähän sillä tavalla, että ekologisin vaate on jo vaatekaapissasi tai jonkun toisen vaatekaapissa, eli just ajatus siitä, että voi myös lainata tai voi lahjoittaa, voi pitää vaatteen vaihtoiltoja. Tällaisia meillä on esimerkiksi Martoissa meidän yhdistystasolla pidetty. Ja niinpä ne meidän tämmöiset konkreettiset neuvonnan teemat on ollut just tähän harkintaan siinä kulutuksessa tai uuden ostamisen vaiheessa, eli ostetaan vain tarpeellista ja kestävää. Sitten me on neuvottu siinä korjaamisessa ja erityisesti siinä huoltamisessa, eli yksi semmoisia ihan keskeisiä ja
suosituimpia teemoja, vaikka mitä meidän verkkosivuilta etsitään neuvoja, niin on vaatteiden huoltamiseen ja erityisesti tahran poistoon. Nehän on sellaisia hyvinkin arkisia ja kuitenkin tärkeitä keinoja, että miten se vaate pysyy vielä käyttökelpoisena, vaikka siihen joku tahra tulisi, että se ei jää sen takia käyttökelvottomaksi. No sitten toki neuvotaan myöskin, että miten sitten tätä kierrättämistä noin niin kuin laajassa mielessä voi edistää lainaamalla, vaihtamalla, lahjoittamalla, myymällä, uudelleen käyttävällä ja sitten tietenkin viime kädessä sillä, että osaa laittaa siinä vaiheessa sen materiaalikierrätyksen tai sitten ihan jätteeksi, jos se sinne kuuluu. Eli myöskin tämä on kuluttajan näkökulmasta nyt tässä tilanteessa, kun erilaiset tavallaan uudelleenkäytön ja kierrätyksen muodot on ehkä vielä niin kuin hakemassa paikkaansa, niin aika tärkeää tunnistaa, että missä kohtaa se joku tekstiili on vielä sellainen, että se kannattaa laittaa just uudelleenkäyttöön, missä kohtaa se kelpaa sinne poistotekstiiliin ja missä kohtaa se on ihan oikeasti jätettä, niin kuin tyypillisesti jotkut tämmöiset sukat ja muut tämmöiset hygieniatyyppiset tekstiilit. Mutta toki me neuvotaan kohtuulliseen kulutukseen myös niinku muiden tuotteiden osalta. Tämä tekstiilipuoli nyt vaan tänään on niinku meillä paljon esillä. Me on neuvottu tämmöisen garderoobi-teeman alla, erityisesti tässä tekstiileihin ja vaatteihin liittyen. Me on muun muassa neuvottu just, että miten niitä heräteostoksia nyt voisi välttää. Meillä on hyviä vinkkejä, että miten esimerkiksi, just jos ajattelee, että niinku muodin sykli on näin lyhyt, niin se riittää, että sä laitat ne nykyiset vaatteet hetkeksi sivuun ja palaat niihin vaikka vuoden päästä. Ne tuntuu jo ihan tuoreilta. Tai että miten sä vähän niin kuin pidempään harkitset, että onko se sulle herännyt tarve, ihan oikeasti aito tarve, vai onko se joku tämmöinen hetken mielijohde, jonka voisi sitten jollain muulla tavalla korvata. No sitten mä oon neuvottu myöskin siinä, että miten voisi tunnistaa semmoisen laadukkaan ja kestävän vaatteen. Se on tässä ajassa aika haastavaa, kun on niin paljon pikamuotia, joka ei välttämättä lähtökohtaisesti ole tarkoitettu pitkäikäiseen käyttöön. Niin mä oon siinäkin sitten pyritty neuvomaan, että mitä asioita siinä tekstiilissä tai vaatteessa kannattaa tarkastella. Just saumoja, ompelun laadukkuutta, sitä, että onko napit kiinnitetty hyvin. Ihan se kankaan vahvuus yleensä vaikuttaa siihen, että kuinka kestävä se vaate on. Sitten me neuvotaan myöskin siinä, että miten niitä tavallisimpia vikoja voi korjata, eli ihan jotain niin kuin villasukan parsimista, napin kiinnittämistä, tällaisia, mitä niin kuin me ajatellaan, että jokaisen olisi ihan hyvä osata, mutta eihän me kaikki aina osata, tai ei aina ehkä ole sitten niin kuin malttia lähteä korjaamaan. Sitten tosiaan tämä vaatteiden huoltaminen on meillä aika tärkeä teema. Se on nyt meillä ollut paljon esillä myöskin siitä näkökulmasta, että et pyykinpesuhan on meillä tullut semmoiseksi, toisaalta sellaiseksi, me tehdään sitä vähän niin kuin tavan mukaan. Ja se niin kuin toisaalta kuluttaa toki energiaa ja vettä, mutta sitten se kuluttaa myös sitä tekstiiliä. Eli me yritetään toisaalta myöskin neuvoa siihen, että ei kannata pestä niin kuin turhan usein niitä vaatteita, vaan ihan vaan tarpeen mukaan. Ja sitten tosiaan tämä tahranpoisto on sellainen keskeinen meidän neuvontateema. Ja tämän vuoden alkupuolella me tehtiin semmoinen kyselytutkimus Kuluttajaliiton ja ympäristömerkintä Suomen kanssa, joka liittyy tähän niin kuin viherpesuteemaan, mitä Olli vähän nostit esille. Siinä me kysyttiin kuluttajilta, että miten helppoa tai vaikeaa heidän mielestä on niin kuin tunnistaa erilaisista ympäristöväittämistä, mitä tämmöisten kuluttajatuotteiden yhteydessä annetaan, että mitkä tuotteet aidosti on ympäristön kannalta kestäviä. Ja se lopputulos oli se, että aivan valtaosa ihmisistä koki, että se on tosi vaikeaa. Että kaikenlaisten ympäristöväittämien se niin kuin totuudellisuuden arvioiminen on tosi vaikeaa. Ja myöskin siinä kysyttiin vähän siitä, että miten kuluttajat tunnistaa tällaisia ympäristömerkintöjä, koska meillähän on virallisia ja ihan varmaan niin kuin kohtuun luotettavia ympäristömerkintöjä, sertifikaatteja, ja sitten on semmoisia aika lailla niin kuin yritysten omia, vaan tämmöisiä lehdykän kuvia. Niin se myöskin koettiin hyvin haastavaksi ihan ymmärrettävästi. Mutta tästä selkeästi kuluttajat myös kaipaa lisää tietoa ja semmoista niin kuin ymmärrystä. Ja sitten oli pakko vielä tähän äskeisen keskusteluun siitä, että miten niin kuin tämä tavallaan ekologisesta näkökulmasta mun mielestä on aika helppo sanoa, että tosiaan se käyttöiän pidentäminen on aivan avainasema, mutta että just tämä, että mikä sitten se näkökulma siihen sosiaaliseen kestävyyteen on, niin kyllähän me siinä nyt erityisesti kaivattaisiin sitä vahvaa yritysvastuulainsäädäntöä. Että ei sellaisia ongelmia ehkä kuluttajan voi olettaakaan pystyvän ratkaisemaan itse niin paljon kuin tätä puolta.
No sitten tässä on ihan vain muutama linkki, mistä löytyy vähän lisää tietoa meidän toiminnasta. Me siis tehdään arjen tekoja huomista varten. Me halutaan olla mukana viemässä sitä tutkittua tietoa kestävän arjen tueksi. Ja siksi olen tosi iloinen, että sain olla tänään teidän puheenvuoroja kuulemassa. Ja tosi mielellään tehdään yhteistyötä tutkimuksen kanssa. Koska vaikka niin kuin mä koen, että meillä paljon tietoa on jo, jonka pohjalta itse kukin me voidaan niin kuin tehdä arjen kestäviä tekoja, niin varmasti sitä tietoa myöskin tarvitaan lisää ja ymmärrystä. Ja erityisesti ehkä sitten tarvitaan niitä järjestelmätason muutoksia, jotka tekisivät niistä niin kuin itse asiassa kuluttajalle aina helpoimpia ja houkuttelevimpia ja kannattavimpia niistä kestävällä tavalla toimimisesta. Sitä se ei vielä ole. Todellisuus on monesti se, että niin kuin meidän toimintaympäristö ohjaa meitä pikemminkin kuluttamaan liikaa kuin kohtuullisesti. Mutta vinkkaan, että meillä on siis tosiaan ihan, vuosi sitten on julkaistu tämmöinen Martat-sovellus, se on ilmainen sovellus, jonka voi ladata älypuhelimeen. Siellä on erilaisia kestävän arjen vinkkejä ja neuvoja, ja sitten myöskin meillä on tämmöinen podcast, jossa on myöskin käsitelty tätä tekstiiliteemaa viime vuoden aikana. Kiitos paljon. Kiitos Salka. Hyviä neuvoja siihen, että mitä käytännössä voi tehdä ja sellaisia. Ja myöskin, että jos et voi kysyä mummulta, niin kysy sitten Martoilta. Ainakin itselle tuli ihan sellainen olo, että isoäidiltä olisi voinut saada noita samoja neuvoja ja vinkkejä siitä. Tosiaan nyt valitettavasti niin, että meidän toinen kommenttipuheenvuoron pitäjä on sairastunut, joten meillä ei ole enää toista kommenttipuheenvuoroa. Itse ehkä jos nyt tiivistän tätä käytyä keskustelua ja näitä esityksiä, niin varmaan semmoinen ajatus siitä, että mitä enemmän ehtii tai sen hetken, kun ehtii vähän perehtyä niihin materiaaleihin, kun erilaisia materiaaleja on tosi paljon, niillä on erilaisia käyttötarkoituksia, ne soveltuu erilaisiin paikkoihin, erilaisiin ratkaisuihin. Ja jos me ehditään pikkasen perehtyä siihen, että mikä materiaali sopii parhaiten johonkin, tai millaiset käyttöominaisuudet sillä on eri tilanteissa, niin se varmaan monta kertaa sit auttaa niiden kestävien materiaalivalintojen tekemiseen ja sitä kautta sitten siihen kiertotalouteen ja kierrätykseen, että se on semmoista niin kuin arjen Martta-järkeä varmastikin, mitä monta kertaa voi sitten ihan käyttää siinä, ja se on niin kuin se askel, minkä me jokainen voidaan ottaa ja tehdä, miettiä niitä materiaaleja, miten ne soveltuu erilaisiin paikkoihin, oppia arvostamaan myöskin niitä materiaaleja. Et paljon on ehkä siitäkin kyse, että näissä vaatteissa meillä on nyt se ehkä jollain tavalla niin kuin tunnistettu se, että siellä vaatteissa ja tekstiileissä, että mitä oppia uudestaan arvostaa, mutta ihan samalla tavalla sitä muoviakin kannattaa myös muissa olomuodoissa oppia arvostamaan. Eli se sopii tosi hyvin moniin ratkaisuun, se ei ole pelkästään paha asia. Sen ehkä nyt tälleen niin kuin välybiomat näkökulmasta erikoisesti haluan tähän loppuun vielä sanoa. Mutta mun puolesta kiitoksia kaikille ja tosiaan striimi ja tallenne jää sitten hetkeksi vielä näkyviin, että siihen voi halutessaan palata, ja jos siellä nousee kysymyksiä, niin tietysti meidät kaikki projektit löytää ainakin Twitteristä, niin sinne voi laittaa kommenttia vielä myöhemminkin. Haluatko Asta vielä esittää jonkun yhteenvedon tai kiitos sanas loppupuheenvuoro? Kiitos Katri. Oli tosi hyvä yhteenveto, ei siihen ole lisättävää. Eli kiitokset kaikille tutkijoille ja kiitos Salka. Martta-liitto on varmasti sellainen, joka tulee tosi lähelle tätä meidän aihetta ja jatketaan yhteistyötä. Ehkä yhden asian tuosta nostaisin vielä sen lisäksi, mitä sanoit Katri. Jokaisessa puheenvuorossa tuli esiin jollakin lailla tämä kotimaisuus ja lähellä toimiminen. Eli se, että saadaanko me ne varaosat täältä läheltä,
nähdäänkö me paremmin ne toimitusketjut täällä Suomessa, saadaanko me tekstiiliteollisuutta taas nostettua täällä Suomessa, ja sitten se ligniini, niin kuin tuli esille, niin se, että se olisi kotimaista tuotantoa, jota voidaan hyödyntää, ja se on varmaan yksi asia, mikä voidaan vielä ottaa, tai minä ainakin otan sen mukaan kotiin vietäväksi. Kiitoksia, että olitte täällä keskustelemassa näistä aiheista. Niin kuin sanoin tuossa alussa, meidän tutkijat on monitieteisiä tutkimusryhmiä ja tekevät paljon perustutkimusta laboratorioissa, mutta sieltä nousee jo asioita, joita me voidaan ottaa ihan meidän arkeen ja jatkossakin yritetään niitä nostaa yhä enemmän. Eli tehdään kuluttajina hyviä päätöksiä koskien materiaaleja. Kiitos.